Laitela. Ismo Laitela. Tässä on tää Paajanen, hyvää päivää. Hei. Me käytiin siellä nyt tässä tiistai alkuviikossa mun pienen tytön kanssa. Joo. Ja me vuokrattiin Digimon ja me mentiin kotiin ja me laitettiin se sisään ja se oli pornoleffa. Missä? Siinä oli pornoleffa ja mä soitin tästä eteenpäin jo ja ne pyysi ottamaan liikkeeseen yhteyttä. Pornoleffa pyöri, sen nimi oli Suklaapuput ja se pyörii ja mä peitän silmät mun tyttäreltä, hän menee huoneeseensa. Minkä ihmeen takia? Ja mä katsoin tämän koko leffan. Ja siinä oli ihmiset kuin 2 koiraa yhdessä. Mitä helvetti? Tässä on varmaan sattunut joku sekaan. Mä tiedän, sä myyt Digimon leffoja, laitat pornoleffoja sisään. No hyvä on. En mä oo ehtinyt mitään vielä myymään. Se on ihan ok, mä vaan haluan tietää, mistä niitä saa lisää. Siis mä olen katsonut sen 5 kertaa. Kyllä sä oot melkoinen suomalainen luumukiisseli. Se oli hirveä tyttäreni. Joo. Mitä väliä? Kaitan takaisin paikoille ja unohdetaan koko juttu. Minä haluan palauttaa sitä, minä haluan vain lisää. Asiahan on sitten sille selvä. 30 €. Itse asiassa sun kaverit Hanna ja Tiia kärventää sun Peppu. Mä kerron asiasta poliisille. Niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Halo, Sonja. Moi Sonja, tässä Jussi. Moi. Mitäs menee? Ihan ok. Hei, mitä sä oot tänään tekemässä? No, ajattelin käydä kohta salilla ja sit pitäisi valmistella Prosenmaa. Oot sä tänään lähdössä ulos? Vois sitä ehkä illalla. Okei, koska mä mietin, että pitäisikö ehkä taas törmätä kunkussa. Mikä sun nimi olikaan? Jussi. Mä en kyllä muista. Tiedätkö Jarmi, mä oon sen kavereita. Mä en kyllä saa millään päähän. Sä istuit mun sylissä siinä, pussailtiin siellä vessassa. Muistatko niitä? Kyllä mä hämärästi. Eikö mä mietin vaan semmoista, että haluaisit sä mennä tänään vähän eteenpäin ton pussailusuhteen? No mitäs sulla olisi mielessä? Tavallaan mä en halus mennä eteenpäin, vaan ehkä sä voisit mennä tavallaan alaspäin. Ai alaspäin, mitäs siellä on? Mitä sä haluaisit, että siellä on? Kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Mielenkiintoiselta. Musta olisi hauska nähdä illalla, mutta mitä jos nähtäisiin vähän aikaisemmin? Aikaisemmin? No, siis mikä siinä? Missä päin sä asut? Siis eikö sä ollut viimeksi meillä? Mä asun siinä Kalevan kadulla. Et sä ollut meillä? En mä kyllä ollut. Anteeksi, minkä näköinen sä olitkaan? Sä et kyllä oikeasti muista yhtään mitään. Siis mä oon aika pitkä, suht hoikka, tummatukkainen kundi. No joo, siis ihan perusjätkä. Mitä sä hymiset siellä? En mä mitään hymise. Okei, etpä. Mulla on jotenkin hassu olo. Okei. Mitä sä tolla tarkoitat? Näet sitten. Milloin? Vaikka heti. Kuinka tuhma olla sulla on? Aika tosi tuhma. Ai, tosi tuhma. Hei, anteeksi, mulla on tyhmin kysymys tähän väliin, mutta ootko koskaan nähnyt Taru Sormusten herrasta ja 2 tornia? Tää on vähän tyhmä kysymys, mutta pakko kysyä. On? Miten niin? Meinaatko sä pukeutua klonkuksi? Jos se kiihottaa sua, niin ihan miten vaan. Mutta miten olisi, jos mä ottaisin mun kaverin mukaan, niin sä voisit saada 2 tornia? Vai meneekö liian rajuksi? No ei välttämättä. Ei välttämättä, no sehän kuulostaa kivalta. Mun kaveri oikeastaan halusi jutella sun kanssa muutama sana. No, anna sille puhelin. Siis Sonja! Ei vittu! Mitä? Siis... Nyt mä en oikeesti taju. Tää on niinku liian sairasta. Vittu sä oot oikeesti hurra. Sonja, suolla on vedätetty Energy-illassa. Tuo. Sä mun oikeesti anteeksi. Sonja, hei. Mulla ei niinku oikeesti mitään muuta sanottavaa kuin, että reppuselkää pistä neet.